Jouluviime kuvataan toi online-osa vitonen. Joo, vitonen, koska mä muistan oikeesti. Joo, mitäs? Kun aloittaa tänään yhden GTA-videon ihan niinku läpä vaan yhden. Kato, nyt toi vielä vähän näkyy hitaasti. Toi Team Deathmatch ei näy kokonaan. Noi, eikä noi. Lukitahoni. Yes. Oh niin. Tulee se epic musiikki silleen. Ei pistetään äänet pienemmälle. Eikä teurastuksen ääneitä, niin kuin on pelkään rasistia. Yritin tuossa. Mä toivon toi peli parasta ehkä. Huomaatko se, kun se ampuu peräkkäin koko ajan? Ja kuulostaa lähin. Varos siinä on heti jätkä siinä. Tossa. Oliko se kultanahuone? No niin. Sitä sitä kultanahuone. Niin on. Kato. Ei toi kulta. Tai se toi. Kivaa tuo. Joo se kultasella toi peli kanssa naittaa. Se on ihan paras. Ja osuutuksia, että tappaa tarpeeksi damakea. Ne on perustyyli. Ei. Ja osuutu meidän tarpeeksi damakea. Kuuluttaa se. Mä sain assistin. Kuolit tuohon pommiin. Me voitetaan tää. Kuolit sä tuohon pommiin? Kai. Mä menen kuolin ainakin. Mä olin siis sun ihan vieressä. Mä meni 1. Ja voitetaan tää. Häkkäreitä. Ei pistetä musiikkia. Tää vähän. Ei, kouluttikin totta. Pistetään mieluummin sun tai jostain tabletista. Joku jostain muusta. Ei. Koska en mä jaksa nyt pistää nyt musiikkia.
Joo, joutunutpa. Joo, nyt mut et ollut ihan viimeinen. Ei se kokeilversio. Se on siellä silti. Kato, vaan ykkösiä on annanut kuin juu. Tässä oli sitä 5 minuutin video. Juu, pistäpäs. Ai kuvata Red. mukaan. 1. Heti. Tää on vasta 5 minuuttia. Totta kai. Kyllä kai heti. Ehkä. Jos. Koska Kun meitä. Se on mennä vaikka 14 minuuttia kunhan. kun sit se alkaa 10 pissasta, kun se alkaa minuutin päästä. Ja sit se menee vähän yli. Tää. Se menee kyllä yli 15. Niin, kun mä sanoin, että tappoi nopein se aika. Tiedätkö, kaikki pelit, mitä me ollaan ikinä pelattu, niistä ei loppunut aika kesken ikinä. Vaan me ollaan saatu aina vaan tarpeeksi tappoja ja voittanut näin. No 75 on. Niin, eikä oo. Me saadaan aina kun 75 voitetaan. Joutuu tiimeistä. Kuusi melkein 7. Hyvä tasoissa. Täällä on joita alkaa jotain. Joo, no niin. Tää on vähän ärtynyt. Meillä on kaksi niinku peliä. Yhdessä jaksossa. Ai vittu, nyt se sit räjähti. Explosive. Hei, toi joku yrittää 360 just se, että mä sauvois. Sä oot paras täällä. Kun mä en kuollut kertaakaan. Oon jo 2 tappoa eikä oo kuollut kertaakaan. Mun menee nyt ihan harvemmin. Mä oon spämpoita. Vaikka mä tässä. Tää on ruumissa ei olekaan ihme. Siinä hyvä tuottuu. Katso, ettei se tuu. Oi. On vieläkö meidän joukkue paras? Oh my Me ei god. mene vaan kuin surkeasti. Joo, me joetaan. Ennen kauhean varsin opetaan. Me joetaan. Ei enää. Mulla on niinku 4 tappoa, mulla on niinku tiivi 4 täällä. Et ota mun kiinni yhtään, come on. Eikä sitä jää 7 käytännössä asteeksi. Kyllä me luvataan Johnnysiin kanssa. Kyllä me kuvaillaan siinä vielä. Koska meillä on pitkä kauppa. Johnnysiin. Mulla on 5 tappoa meidän kärjessä. Sielläkin vasta. Oi joo, 6 tappoa. Nyt kyllä. Mä oon niinku meidän tiimi niinku hyödyllisen pelaaja tälläkään. Ei mitään pahaa, mut kuitenkin. On ihan oikeesti tän hetken meidän hyödyllisin pelaaja. Ei mulla on puolemi. Mulla on puolemi vaan 4. Siinä. Mitä? Aivan. Niin. Mulla on 2. Nyt mulla on 5. 6 tappoa. Yksi saatana jätkä ottaa kiinni. Nyt kaikki löytyy täältä ihan niinku, mä pääsin niitten selkään kohdassa.
vieläkin mä tiimi ykkönen, mitä hittoa. Mä en tiedä millä tavalla mulla on vieläkin mä tiimi ykkönen, mutta ei pitkäänkään mitään. Koska me vielä kuullaan hyvin. Se on siinä. En mä jaksa. Oh. Se vahti. Vitsi mullio. Eiku tuosta suuntella. Mä en tiedä oliko ne kuollut, mä pääsin vaan ampua sitä päin. Uutista. Mä en tiedä, että oliko se takaa vai kuollut. Joka siinä oli. Joku stikikoira. Onko meidän tiimi hyödyllisen pelaa vieläkin? Mitä hittoa? Ole. Ei mutta on yhden klikan tasoisuus. Hitto, mä tipuin kolmanneksi. Mitä mä? Mulla on tasoisuus omega-assa. Mulla on omega lähtenyt paikkaan taas. Arvo sun selän takaa sit tulee ihan tiedoksi. Sun selän takaa. Mä näin kun sua seurasi jotain. Vitsi, se on vissiin, että on kivempi jotenkin. Mitä? Se on vissiin niitä jotenkin kivempi. Mä voisin katsoa tähän saakelle. Mä oon toistaiseksi viikkoa niin kuin mulla on 7 tappoa. Pidetään nyt niin. Kumpaa tämä on? Kuka se vika? Sillä. Onko se nyt 3? Melkein. Saamme taas täältä ne hävinnät väliin. Mä peli on menetetty. Tuli kokkaan tuosta minikoni. Häh? Tuli minikoni vapaa. Onko tykkää kylit yhtään? Ai vittu, tuossa on melkein. Oot autossa. Tuo 14 pisaa jo. Ei meitä. Joo, hei. Lopetetaan sit vasta, kun se on ihan lopussa. Joo, sä oot, että mä sanon valmiiksi, että joo, tää pätkä se ei kohta mitä loppuu. Ja me muutenkin hävitään. Me kommentoidaan, että jos me voitettiin ja me ei sanota mitään, jos me hävittiin. Okei, moi.